Mä lupaan kertoa sulle kaiken. Rakas blogini, mä kerron miten mä maailman näen ja koen. Ja mä lupaan kertoa sulle kaiken. Love, Milla. Mä en oo pitkävihanen. Mä oon vaan vihanen. Tiesittekö te, että Roope antoi mulle luvan pitää tänään Possukani-animaation ensi-illan? Ai oikeesti? Tiedettiinkö me? Oot sä ikinä kuullut hei tosta? Siis mitä tapahtuu? Sä oot puhunut tosta jo viikon, kyllä me se jo tiedetään. Milla vituttaa, Milla vituttaa. Mikä sitä vituttaa? Siiri vei Saku. Hyvä, että vei. Siinä jätkässä on matoja. Milla, muista, että jos sä kaipaat lohduttajaa, niin Aimo on täällä. Hei, sä et oo kyllä ihan hänen lohduttaja jonossa. Kitta, onks kaikki valmista illan esitystä varten? Joo, aika lailla. Vitsi, mä nukuin ehkä joku 2 tuntia, kun mä tein tän koko yön. Hei! Älkää nyt heiluttako tää pöytää. Mulla on enää tunti aikaa saada tää valmiiksi. Lopetkaa! Musta tää juttu kaipaa jotain draamaa. Ja seksiä. Ja seksiä. Ja pornoa. Kukas sä nyt sit olikkaan? Mä oon Gitankaan. Ai niin joo. Mulla on nyt tässä nää ensi-illat ja kaikkea muuta, niin mä vähän ajattelin, että jos ei oltaiskaan. Okei. Hyvä. Miten ois? Hei, lähes nyt jätkä oikeesti menee. Gitta, hei, mikä sulla oikein on tuossa noiden jätkien kierrättämisessä? Se sopii mulle. Okei, nyt vaan vielä vessaan pisulle ja sit valkokangasta laittamaan. Okei, mennään hieman kuin mukaan. No niin, tervetuloa. Mulla on nyt tässä tää Possukani-animaation ensi-ilta. Nauttikaa. Moi Possukani. Hei Teurasasi, mikä täällä haisee? Se on varmaan tuo viemäri. Ei, kun se olen minä. Tyranno Jänö. Hyi! Mikäs toi on? Olisiko jättiläinen? Kato, sorsa. Katu, kana. Jorman pää. Ilman pyllyä. Pakoon. Älkää menkö. Kätellään. Hyi! Moi mä Milla! Moi mä oon Siiri! Minä olen Saku. Meillä on vähän draamaa! Tytöt, räkästellään ryhmäseksiä. Sillä se hoituu! Tehdään se kuten eläimet haistele mun pyllyä, Siiri. Ihanaa! Kyllä kustannetaan se kaikki yhdessä. Work that body! Ja sit vähän memaa! Oi Saku, sä oot ihanaa! Launoita mua! Vedä mua! Siis, Gitta, sähän olet Nero! Siis tää on aivan mahtavaa. Ehkä nämä poikaystäväjutut ei ole kuitenkaan niin vakavia.
Love, Milla. Uskomaton. Joo.